Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa uuden maiden pariin. Tänään on lauantai 24. päivä tammikuuta, kello on 6.50. Tehdään täällä mulla aamukahvit ja lähdetään Kiekko Espoo Specials-joukkueen treeneihin ja tänään pitkästä aikaa myös jäälle. Ja tähän nyt nää kahvit tästä valmiiksi, ottaa kamat ja toi kelkka tuot mukaan, otetaan avustajamessi, lähdetään bussilla, koska tänään ei ole taksimatkaa ja mennään bussilla niin hallille ja treenit siihen ja sitten takaisin tänne ja kirjastoon. Mut tervetuloa uuden maiden pariin, tykkää videosta, kommentoi jotain kivaa, seuraa ja tilaa. Vähän suuntakin takaa kävis. Hyvä! Oho. Ai vittu! Saatana. Ei lähde tänään, ei lähde, ei se maa. Joho. Mä saan tähän vasempaan joku kohta. Vittu. Jätku. No! Mä näen sitä sinisellä, niin ne saa tuoda tähän näin. Teitä! Ai vittu! Hyvä virus! Tää on hyvä yritysessä! Harru! Ottaa keskellä vaan! Kaikki. Joo! Kurva, se kiekko pitää saada kiinni! Joo! Harru! Hyvä!
Vamos! Vamos! Tulee! Vielä, hyvä. Harri! Hyvä. Joo. Täs. Vielä. Kama, nyt tähän maalle. Mä tein äsken yhden, se ei taiduttaa videolle, niin Mut! No niin, nyt on treenit loppunut. Tänään tuli yhteensä 4 maalia tehtyä. Niin on taas hyvä fiilis ja hyvä hiki saatiin tohon. Nyt ollaan tässä kirjastossa hetken aikaa. Sitten mennään tossa 11 aikoihin syömään ja sitten jatketaan tää kirjastossa vammossa. No niin, nyt on tapahtumat taputeltu sellaisista tänään meidän Entressen nuorten oma järjestyksen valvoja tavattavissa ja sit sellainen pizzaa ja herkkuja. Niin oltiin siellä mun avustajan kanssa. Nyt kuvista näkyy, ne ollaan tullut kotiin. Saatiin tämmösiä avarkyniä ja sitten avarnin näitä tikkareita. Mut mä päätän tämän maiden tähän. Kiitos kun katsoit, jos katsoit tänne asti. Ja tykkää videosta, kommentoi jotain kivaa, jos katsot YouTubesta, tilaa kanavaa, jos katsot TikTokista tai jostain muualta somesta, niin seuraa, niin näet sitten esimerkiksi vaikka huomisen maiden, mikä mä aion kuvaa. Ja ei mitään muuta kuin hyvää lauantai-iltaa kaikille, ja se on moro.